pronssia. Olin ihminen ennen, verta ja luuta ja lihaa. Sydämelläni ruokin rakkautta ja vihaa. Elon silmillä nähdä saatoin ja korvilla kuulla. Käsin tarttua käteen, nauraa ja itkeä suulla. Kunis kohtalo kerran sauvalla koski, ja siksi ovat kasvoni tulleet iäti paatisiksi. Kova ankara pronssi sieluni muotoa peittää, nyt en yltäni koskaan voi sitä kaapua heittää. Kuva en ole kuollut, uumenissani sykkää, sydän liekehtiväinen, mutta sen tuska on mykkää. Erämaas olen sfinksi, luonani leijonat huhuu. 1000 vuotta menköön ja sitten suu kuvan pronssisen puhuu. Uuno Kailas.